asioista, mutta mä haluan myös kiittää Anteroa ensinnäkin, kiitos kaunista sanoista, mutta myös kiitos siitä. Kyllä mä tiedän muutamia, jotka sentään taitaa hiihtää tai skimbaa tai snoukkaa hiihtolomalla. No okei. Tunnen minäkin, kyllä, mutta ei siis se, että lähtisi peruspertsaa vetää, niin sellaisia en tunne. Se on enemmän. Tuli, että oikeita leikkaamattomia versioita tilattiin sitten ympäri ämpäri. Joo, se on totta, että valistuneimmat keräät ja tämmöiset, niillä oli Jenkki VH-soittimi keräsi, oli NTS eri taas systeemi. Niillä oli, mutta sitten oli Euroopassa semmoisia muutamia maita. Me voidaan tällä tavalla, että yhdessä. Mieti se hetki, kun sä... Ja me tietysti toivomme, että tuossa sitten olisi mukana mahdollisimman monta suomalaisnaista. Krista Parmakoski nyt tietysti etunenässä ja Marit Björken uskoo. Hyvin roomalaista hallintoa. Teuderik esimerkiksi korjaa paljon infrastruktuuria, joka on tässä lähimenneisyydessä joutunut huonoon kuntoon. Se tekee paljon muuta tämmöistä, mitä perinteinen roomalainen hallitsija tekee. Ja mulla on nää transistoria-aivot, eli mä en pysty tuohon samaan aikaan. Mä pystyn tuohon samaan kuin sinä, kun pystyn olemaan samaan aikaan netissä online ja tässä läsnä, mutta niiden tietojen perusteella, jotka mulla oli 10 minuuttia sitten, niin Jussi Halla-aho ei ole vielä ilmoittanut, lähteekö hän mukaan. Jussi Se asuminen tai oma asunto kannattaa omistaa, eli puolet suomalaista on asunut pitkään omistusasunnossa. Se on vähän tuo omistus. Wikileaks on loistava juttu, tällaista lisää, mutta siinä vaiheessa kun koiran... Sitten kun kusi lentää omille nilkoille. Siinä vaiheessa kun luo itsensä kalastaa, niin silloin sanotaan, että nyt ollaan huolissa. Joo. Deja vu, but I thought this can't be true, 'cause I swear to you, I'll be there for you. This is not a job. Meilläkin jonkun verran pyöritelty ja pohdisteltu, ja kyllähän digitaalinen yhteiskunta tosiaan mahdollistaa kokonaan uuden tyyppiset tavat. Mainitsitkin tuossa jo, että Yhdysvallat